sanoa, että kun sä oot Instagramissa paljon esillä, sulla löytyy vaikka kaikilla, sulla löytyy OnlyFans, kaikki nämä, meillä voidaan mennä myöhemmin niihinkin, mutta mä haluan kysyä, että tuleeko sulla paljon DMs, minkälaisia viestejä sulle tulee, tuleeko paljon DM-slaidauksia, tuleeko sulla, mitä kaikkea sinne ilmestyy yleensä, ja minkälaisia ne onkin? Voi ei, laidasta laitaan siis. No tässä just viimeisin, mitä nyt voisi heittää esimerkiksi, niin hyvin paljon tulee tämmöiset, että ihmiset haluaa tarjoutua orjaksi. Se on tosi yleistä. Eli sieltä saattaa tulla vaikka, että please, goddess, please, let me be your slave. Ja sit se on silleen, mutta kun en mä oikeastaan. Ihmiset luulee jostain syystä, että mä oon luonteeltani tosi dominoiva. Mut johtuuko se siitä, että sulla on jotain tollasia dominoimivideoita, jossa on vähän semmoista vibea, en mä tiedä. Mä oon tehnyt niitä sitten, kun ihmiset on pyytänyt, siis justiinsa OnlyFansiin, mutta jos sekin on tavallaan niin kuin... Jos tämä, joka tässä nyt on, niin totta kai meissä on aina se sosiaalisen median persona, joka vähän suojaa sitä sellaista haurasta itseä siellä sit sisimmässä, mutta sitten kuitenkin tässä mä koen, että tässä on hyvin paljon sitä oikeaa minua. Hei, minun nimeni on Iida oikeasti. Mutta sitten taas kun mennään sinne OnlyFansiin, niin siinä vaiheessa se on fantasiaa. Mä teen silloin ihmisille sitä, mistä ne fantasioi. Mun duuni on siinä vaiheessa tehdä asiat nätisti sillä tavalla, että se ihminen, joka tulee sinne nyt tekemään, mitä tekee, antaa seksuaalista energiaa sulle. Joo, ja toi on itse asiassa hemmetin hyvä pointti, koska sehän on, mä koen, että joskus OnlyFans on ihan puhdasta magiaa, eli mä voin tehdä niin, että mä teen rituaalin, sen jälkeen mä laitan videon kehille, ja sit mä odotan, että okei, siellä nyt runkkaa siinä vaiheessa, kun ne tekevät, mitä tekevätkin, niin mä saan siitä sit imettyä itselleni tällaista mukavaa seksuaalista energiaa. No niin, onks ihmiset, jotka ei tiedä noita, sanot, että sä oot noita, mitä ne ekana tulee sulta kysymään, ja pelkääkö enemmän sua, jos sä oot noita, vai onko ne vaan enemmän kiinnostuneita, vai miten? Sekoitus, hyvin sekoitus. Ehkä semmonen aika yleensä tulee nuorempi henkilö, eli sanotaan, että alle parikymppiset tulee paljon, ja paljon sit puhutaan siitä, että ihmisillä on hirveästi vaikeuksia olla oma itsensä, eli vaikeuksia tavallaan rohkeasti tehdä jotain sellaista, mistä ne haaveilee. Ja se, että mä oon tullut tavallaan kaapista ulos noitana, niin se on sellainen selkeästi niin kuin iso asia. Eli monet nuoret kääntyy vähän isosiskohenkisesti tavallaan, hakee sitä sellaista isosiskon tukea, että hei, että miten mäkin voisin uskaltaa, että mua vaikka kiusataan koulussa ja mä haluaisin pukeutua vaikka tummiin vaatteisiin, mutta en mä uskalla. Niin tollasia kysytään paljon. Sitten noituudesta kysytään sitä ihan, että hei, että miten mustakin voisi tulla noita. Ja sitten toinen ehkä, että mitä kysytään, mikä on semmoinen facepalm, on, että ihmiset pyytää rakkausloitsuja. Ja rakkausloitsut, ihmiset ajattelee sitä aina, että joi vitsi, ihanaa, kauhean söpöä sydämiä ja voi vitsi kun nastaa, mutta rakkausloitsut on puhdasta mustaa magiaa. Se on ihan suoraan avioliittokidnappaamisella. Joo, sä hyödyt itse, sä on se oma hyödyn magia. Joo. Mutta tuossa on eka, mä haluan kysyä, että kauan sä oot ollut siis noita nyt, niin kuin virallisesti? Virallisesti sitä on tosi vaikea määritellä, mutta kyllä mä sanoisin, että niin kuin semmoista oikeasti aktiivista harjoittamista rupesi tapahtumaan parikymppisenä. Et mulla on ollut siinä jossain teiniässä semmoinen, tai no loppu.